Ja, ei sen saa ystävät rakkaat, mä oon teillä jälleen. Ja tällä kertaa meillä onkin vuorossa sitten yksi monesta saksalaisesta tierkasi tankdestroyerista, nimittäin Rheinmetall Borsig Waffenträger. Elikkä alustavasti pikkuinen taustatietoa. No, ei ole paljon taas kerrottavaa, koska varsinaisesti tätä ei ole ikinä ollut olemassa. Että mikä, siis tämä suunniteltiin semmoiseksi, että niin tämä kantaisi tykistöjärjestelmän toisin sanoen tykkiä. Tämä kantaisi tykkiä ja pystyisi ampumaan myös täältä samalta alustalta. Ja tämä on käytännössä käyttää Hetzerin voimansiirtoa, vaihteistoa, systeemiä, telasysteemiä. Hetzeriltä otettu telasysteemi. Runko ei ole varsinaisesti Hetzerin, mutta periaatteessa mekaanisesti sama pohja. Tai teknisesti sanotaan sama pohja. No, siinäpä se oikeastaan on. Ei ole ikinä ollut olemassa ainuttakaan varsinaista prototyyppiä, ei tietääkseni ole valmistettu, mutta selkeät suunnitelmat kyllä on ollut. No, mitä meillä on sitten tässä pelissä? Mä rajaan sen verran tästä, että rajaan ensinnäkin vain tierkaseihin, toisekseen rajaan tankdestroyereihin, koska niitä mulla löytyy jonkin verran, 6 kappaletta. Ja Rheinmetall Borsig, no, 1100 HP:tä. Tää HP-määrä on juurikin se ongelma, mikä on tierkasi tankdestroyerilla, paitsi AT-15-rella. Miten niin ongelma? Miten niin 1100 HP:ta ongelma? No, se on oikeasti vähän. AMX AC ML48 on tonni, ISU-152 on 1 010. SU-101 on 990 ja Ferdinandilla 1200, Jagdpanterilla 1150. Elikkä, jos te mietitte sitä, että no, se on yli tonni HP:ta tai tonni HP:ta, siinä tonnin kieppeillä, mutta sitten kun mietitään, että mitä se oikeasti meinaa, jos on tonni HP:tä? AMX AC ML48. Niittaa teet 3 osumasta. Ferdinand pystyy niittämään 2 osumasta. Elikkä IS-152 niittaa 2 osumasta. Elikkä siis, ja tässä no, jos nyt lähdetään sitten siihen, että Death Star ja Jagdpanzer E-Star niin pystyy kumpikin niittaamaan 1 osumasta tämmöset. Elikkä siis tää on tosi vähän HP, tää on hirveän vähän HP, tää tonni ja tonnin tienoilla oleva HP-määrä. Ja se on tierkasi tankdestroyereiden ongelma. Tää on hyvin kevyt. Tää painaa 21,29 tonnia tällä sanotaan mieluisimmalla setupilla. Minkä takia mieluisimmalla? Koska täällä on 2 tykkivaihtoehtoa, joihin tullaan myöhemmin. Tällä toisella tykillä tää painaa vaan päälle 19 tonnia. Elikkä se lisäisi liikkuvuutta sitten sitä kautta. Mutta tykeistä puhutaan myöhemmin. 207 heppainen moottori kylläkin tällä on, elikkä tämän paino- ja voimaisuhe ei todellakaan ole parhaimmasta päästä. Tämä ei ole mikään hirveän nopea vaunu, ja siihen korreloituu myös tämän maksiminopeus 35 km tunnissa. Ei ole mikään speed demon niin sanotusti. Melko ketterä runko kuitenkin, ollakseen tank destroyer, 38 astetta per sekunti. Panssarointi. Etteiköhän työ ole perehtynyt tähän sen verran, että te tiedätte, miten vahvasti panssaroitu tämä on. Täällä on 20 milliä eessä, 10 sivulla, 8 takana. Elikkä aivan mikä tahansa vaunu tässä pelissä, siis nimenomaan tässä pelissä, ei mikä tämän kohtaa, vaan tässä pelissä pystyy tämän läpäisemään ja tuhoamaan. Joten se varmaan kertoo ihan riittävästi tästä vaunusta jo, että mitenkä vahvasti tämä on panssaroitu. Ei ole. Ei vaan ole. No, sitten.
tykki kääntyy, tai käytännössä siis, no, torni, siis tällä, tai virallisesti kai tällä ei siis tornia ole, koska täällä on annettu vaan rungonpanssari, mutta tämä tykki tässä, miksi tätä nyt sanoisi, ei tätä ihan lavetiksikaan voi sanoa, mutta sanotaan torniksi vaikka nyt, niin kääntyy 18 astetta per sekunti, mikä on aika lailla hidas, mutta se, että se kääntyy 360 astetta, se on aikamoinen etulyöntiasema jo ylipäätään. Ja miksi se on etulyöntiasema? No, te voitte käyttää naamioverkkoja ja kiikareita, ja teidän ei tarvitse välttämättä liikuttaa runkoa ollenkaan, ellei tämä just lähtee liikkeelle kokonaan. Koska naamioverkko ja kiikarithan toimii vasta siinä vaiheessa, kun te olette olleet 3 sekuntia paikallaan, ja no, sepä ei, se ei nollaannu ikinä, jos te vaan käännätte tätä tykkiä pelkästään. Jos te käännätte runkoa, silloinhan se muuttuu. Eli se etu tällä on, tämä pystyy pysymään naamioverkon avulla paljon pitempään piilossa, kuin mitä pystyy yksikään muu tier 8 tank destroyer. Mä sanoisin tästä nyt ihan näin suoraan. Tällä on tier 8 tank destroyereiden paras naamioarvo, ja se on de facto. Ja se johtuu ihan yksinkertaisesti siitä, että no, kattokaa miten pieni tää on. Tää on älyttömän pieni, matala, profiilinen. Ei oo paljoa mitä tästä näkyisi. Joten, näin. No, tässä nyt varmaan muistatte muuten sitten, kun mä puhuin tosta ton 9.6. tuomista muutoksista Tank Destroyerin näkökenttä, niin Rheinmetall Porsche sai aikamoisen täräskyn. Täällä on enää 360 metrin näkökenttä. Tosin se ei ole mitenkään täysin lamaannuttava homma. Sitä ei tarvitse päätä. Tää ei ole sokee. Paitsi jos tää liikkuu. Mutta jos tää saa viritettyä kiikarit, se onkin 450 metrin näkökenttä. Eli se on vain 5 metriä vajaa maksimispottausetäisyydestä. Ehkä. Ei kun korjaus. Tää on 5 metriä yli maksimispottausetäisyyden. Tai sitten se on just siinä. En muista tarkalleen kummin se nyt oli. Mun mielestä se oli 445. Itse asiassa oli se maksimietäisyys. Niin. Elikkä kiikari on erittäin kannattava viritys tälle vaunulle. Koska se nostaa tän näkökentän niin pitkälle, että tää pystyy vielä edelleen spottaamaan itelle. Ja tän hyvä naamioarvo takaa sen, että tää pysyy edelleen hyvin piilossa. Joten varsinaisesti ongelma se on silloin, kun tää joutuu liikkumaan. Ja no okei, tietyllä tavalla se on ongelma muutenkin, koska nyt kun tän näkökenttä on se 450 metriä, niin vaunumilla on korkea naamioarvo, pääsee lähemmäs ennen kuin tää huomaa sen, koska mä nyt selitän pikkusen tää spottausmekaniikkaa, kaikille ei varmaan oo tuttu juttu edelleenkään, mutta jos esimerkiksi vaikka VZ132 olisi 25% naamioarvo kaikkinensa, silloin jos otetaan huomioon se pohjanaamioarvo, naamioskillistä tuleva mahdollinen naamioväri vielä siihen päälle. Kaikki nämä, mitkä vaikuttaa naamioarvoon, niin ei oteta naamioverkkoa siihen mukaan. Niin jos on 25% naamioarvo, niin sen naamioarvo tavallaan niin kuin syö osaan mun näkökentästä. Eli jos mulla esimerkiksi olisi vaikka, tässä otan mahdollisimman helpot luvut käyttöön, koska en ole mikään neuromatematiikassa, mutta jos mulla olisi vaikka 1000 metrin näkökenttä, ihan näin esimerkkinä, ja VZ132 olisi 25% naamioarvo, niin mä pystyisin näkemään sen vasta silloin, kun se olisi 750 metrin päässä. Elikkä näin. Mutta siis nyt kun palataan sitten näihin, niin jos mulla olisi ollut se 400 metrinen pohjanäkökenttä, mihinkä oltaisiin kiikareilla saatu sitten hetken, niin siihen olisi tullut 100 metriä lisää. Eli mulla olisi ollut 500 metrin näkökenttä, niin mä olisin nähnyt sen 400 metrin päästä sen saman VZ132. Nyt kun mulla on 450, niin se muuttuukin ihan toisenlaiseksi. Elikkä
Hetkinen. Mä en ole mikään tosiaan, niin kuin sanoin, mä en ole mikään nero matematiikassa, mutta tässä niinku... Kuitenkin, ymmärrätte, mikä on meininki. Elikkä, siis vihollinen pääsee paljon lähemmäs nyt, kuin mitä olisi päässyt aikaisemmin ilman huomaamista. Mikäli niillä on hyvä naamioarvo. Mutta tosiaan, ei varsinaisesti rampauttava, mutta pikkusen balanssas, koska tää oli tässä kaikki nämä Waffenträger-sarjan vaunut, eli Rammetal Borsig Waffenträger, Waffenträger Panzer 4 ja E-100, ne oli kaikki pikkusen OP-tä. Tai silleen vähän borderline OP-tä. Mutta nytten tää on mun mielestä paljon reilumpi vaunu, sanotaan näin. Tää ei ole niin OP, tällä ei enää saada niin hirmu tuloksia kuin mitä saatiin aikaisemmin. Olisi ollut ihan tavatonta, jos ei joku, tai jos joku saa, niin puhutaan vain 2500 damagea tehty, mutta eihän se huonosti ole, herranen aika. Ei millään tasolla olisi varsinaisesti huonosti ole 2500 damagea. Se on enemmän kuin mitä sä oot, siis käytännössä sä oot tuhonnut silloin, tai tehnyt vahinkoa enemmän kuin mitä on kahdella Rheinmetall Borsigilla HP, eli sehän on silloin hyvä. Sä oot tehnyt osuutesi ihan reilustikin siinä vaiheessa. Mutta niin. Pääsette siellä matsissa näkemään vähän, että mistä mä puhun. Näkökenttä, jonka mä kävin justiinsa, en mainitse sitä mitään, vaan radiossa signaalin kantama on 700 metrinen, mikä on hyvä ja niin kuin pitääkin olla. Jee, jee, jee. No, tässä vaiheessa siirrytään tänne researchin puolelle ja niin kuin näette, tässä ei paljon upgradeettavaa. Radio. Se löytyy vaikka kuinka monesta. Eli aivan varmasti tulee teillä olemaan, jos olette muita vaunuja saksalaisilta jo käyttänyt. Moottorin te joudutte tutkimaan. Ja sanotaanko, että melkeinpä suosittelen, että tutkikaa se. Miksi? No, siinä on enemmän hevosvoimia. Ja tää ei varsinaisesti mikään nopea vaunu on valmiiksikaan, niin saatte vähän lisää hevosvoimia. Ja pienemmän paloriskin, joka on tietenkin aina ihan kiva. Eikä se maksa kuin 1050 XP. Se on niinku yksi matsi. Yksi voitto. Ja se on siinä. Niinku premium account, jos on, niin... No, sen ei tarvitse olla päivän eka voitto, niin te saatte oikeastaan tuon. Jos tulee vaan hyvä tulos. No, telat on pakko tutkia. Telat on aivan pakko tutkia. Ennen sitä te ette voi laittaa... Eiku voittepas, te voitte laittaa tän tykin kiinni, mutta suosittelen laittamaan silti telat kiinni ensin. Koska, no... Ensinnäkin... Stokkitelat. Niissä on 21 tonnia painorajaa, eli toisin sanoen... Te ette voi laittaa hirveästi kiinni tähän. Mä en voisi pistää tähän, te ette voi laittaa tämänkaan rämmeriä tähän kiinni ilman teloja. Ja te totta kai haluatte tämänkaan rämmerin kiinnittää mahdollisimman paljon DPM. Ja tutkikantelat lisää ketteryyttä, parantaa maastoliikkuvuutta. Vaikka te ette sitä tarviskaan parasta tykkiä ajaa, tai ei parasta tykkiä, vaan sitä toista tykkiä varten. Minkä takia mä korjasin sen, kun sanoin parasta? No. No, tän tykkivalikoima on siitä erikoinen, että tää on ainut tierkasi tank destroyer, millä on pelkästään tier 10 tykkejä käytössä. Tää on ainut, millä on pelkästään 10 tason tykkejä käytössä. Ainut tierkasilainen. Ja tän stokkitykki, eli tää 128-millinen kanuuna, 44L55, on se, mitä te haluatte käyttää, minun mielestä. Minun mielestä ehdottomasti
parempi tykki. Siis ehdottomasti. Ei niinku mitään niinku ihmettelyä siinä. Tää on parempi tykki käyttää, minun mielestä. Ja se johtuu siitä, että tällä ei tarvitse käyttää premium-ammuksia, että tätä pystyy pelaamaan niinku luotettavasti. No. 5,22 laukasta per minuutti. On itässä oikein hyvä tulinopeus, ajatellen paljonko tää tekee damagea, joka on 490. 246 milliä läpäisyä, joka on oikein hyvä. Ihan riittävä tierkasi tank destroyerille. 0,35 tarkkuus, joka on hyvä siedettävä tarkkuus. 2,3 sekunnin tähtäysaika, mikä on hyvä tähtäysaika. Ei juurikaan valittamista siinä. Ja näin. Siinäpä se oikeastaan onkin. Verrataanpa, katsotaanpa, että DPM on 2557. Oikein hyvä DPM. Varsinkin kun katsotaan, minkälaista damagea tekee per laukaus. Ferdinandilla esimerkiksi. 2450. Jack Panther 2. 2513. Elikkä Rheinmetall Borsigilla on tätä tykkiä käyttäen paras DPM näistä näistä kolmesta Tier 8 Tier 8 Tank Destroyerista, jota Saksalla on. Premiumia ja Jack Tigeria ei lasketa, koska no, sillä on ihan erityyppinen tykki. Se tykki on puhasta DPM. Tämä on vähän sekoitus damage ja DPM. Että, no, tässä otetaanpa esille vaikka Ferdinandin tykki tosta. Noin. Ferdinand ampuu hitaammin. Läpäisee saman verran, tekee saman verran damagea, yhtä tarkka sama tähtäysaika. Noin. Se on siinä. Eli käytännössä siis eri... Ferdinandilla ja Jagdpanther 2 on vaan käytännössä panssarin torjuntaversio tästä tykistä, koska siis tämähän on siis kanone. Tämä on kanuuna. Tämä on tarkoitettu kenttätykkitehtäviin lähinnä. Elikkä tätä ei varsinaisesti ollut edes tarkoitettu niin sanotusti Tank Destroyer-hommiin alun perin. Mutta se nyt tässä pelissä tää vaan päätyi tähän. Jotta näin. Mutta niin kuin mä totesin, tässä on toinenkin tykkivaihtoehto. Ja se onkin 155 millinen. Joka näyttää tältä. No, mikä tästä 150 millistä sitten tekee niin huonomman tykin? Tai minkä takia mä en tätä käyttäisi? No, se selviää ihan sillä, kun me katsotaan nämä statsit. No, tulinopeus, no ymmärrettävästi tulinopeus on hitaampi. 3 laukasta per minuutti. Se on hidas. 750 vahinkoa per laukaus, eli se on, antaa saman tellin kuin ISU 152. Tän DPM on ainoastaan 2250 tällä, mutta tää ei olekaan enää DPM-tykki, vaan tää on nimenomaan se kunnon damage-tykki, eli tällä niinku tähän pum piiloon. Tai miltä jos ei tule nähdyksi ollenkaan, niin voi jää periaatteessa siihenkin. Mutta niin kuin näette, mulla on 17,26 sekuntinen latausaika. Niin siinä pitää kyllä pyrkiäkin sitten piiloon. Ja, mutta se oikeastaan niin, mikä sitten tästä tämän niin kuin mulle oikeastaan tappaa, tai yksi näistä asioista, mikä tästä tekee niin kuin semmoisen ei, on toi 215 milliä läpäisy. No, mä tiedän, että mä sanoin, että SU101, kun on 219 milliä läpäisyä, niin se on ihan fine sinällään, paitsi sitten kun alkaa tulla vahvasti panssaroitua tier 10 vastaan. Mutta nyt pitää ymmärtää, minkä takia se on fine. No, tällä 215 milliä ei oo fine, koska tällä on 0,4 tarkkuus. No, tarkkuus 0,4. Siis, ouch. Tällä ei voi tähätä heikkoihin kohtiin. Tää on ihan älyttömän epätarkka tykki, niinku ihan suoraan sanottuna tää on epätarkka tykki. Tää on melkein niinku derp-tykki. Tän ammuksen lähtönopeus on aika hidas. Lentää roikkona
osittain se ammus. Elikkä, ja silloin kun tää on epätarkka, niin se tarkoittaa, että todennäköisesti te ette osu sinne, minnekä te tähtäätte. Ihan otetaanpa vaikka esimerkkinä. Hevitänkeistä. Jos te tähtäätte vähän pitemmältä matkalta Carnavronia runkoon, mistä te todennäköisimmin läpäisitte sen, niin se mokoma saattaa osua torniin sitä, jolloin te todennäköisesti ette läpäis sitä. Tää on ihan vaan esimerkki. Ja toinen esimerkki, Tiger 2. Ammutta Tiger 2. Tähtäätte runkoon, josta todennäköisesti läpäisitte, mutta osuttekin alapeltiin. Mutta koska se ammus tuleekin pikkusen ylhäältä päin, koska se menee roikkona, niin se on paljon jyrkemmässä kulmassa se alapelti. Eli te kimpoatte todennäköisemmin taas kerran. Ja tämä on ihan älytön ongelma tässä tykissä. Sen takia mä en suosittele tätä tykkiä käytettäväksi. Paitsi jos te olette varautunut ampumaan perhanan paljon ontelokranaatteja, joilla on 334 läpäisyä. Ja se riittää ihan kaikkea vasta, mitä te kohtaatte. Tosin ei kannata ampua E-100, E-75 keulaan, koska hyvin helposti voi käydä silleen, että se vaan kimpoo siitä. Tai siis ei läpäise. Toinen on Spaced Armor, niin kuin on Super Pershingillä esimerkiksi keulassa. Ja sitten vielä 2,7 sekuntin tähtäysaika. Morjens. Mulle tämä 128 millinen tykki on se way to go. Koska nyt kun verrataan niitä asiassa näitä. Verrataanpa näitä tykkejä. Saa 50 millin tykki tosiaan ampuu hitaammin, se läpäisee vähemmän, paitsi premiumilla ja sirpaleilla. Mutta tekee enemmän vahinkoa, on huomattavasti epätarkempi ja tähtää paljon hitaammin. Tosin se on kevyempi, koska vähemmän metallia putkessa, kun se on niin lyhyt piippu. Mutta siis... siis tuo on... Tuo ei vaan... Se vaan ei jotenkin... Se ei ainakaan mulle sovi. Se 150 millinen tykki. Koska varsinkin jos te olette tiukassa tilanteessa, niin te voitte ampua kerran, mutta sitten lataatte sen 17, melkein 18 sekuntia. Niin... Siinä ajassa kerkii kyllä kuolla aika monen kertaa. Tässä teillä sentään on about 10 sekuntinen vaan se latausaika. Ja teillä pääsette todennäköisemmin. Te osutte todennäköisemmin sinne, minne te tähtäätte. Eli teillä ylipäätään on pitemmän päälle paljon paremmat mahdollisuudet selvitä tiukemmissa tilanteissa, kun te käytätte tätä tykkiä. Todennäköisesti te kerkitte ampua kahdesti sen sijaan, että kerkitte ampua vain yhdesti. Ja silloin kun te ammutte kahdesti, te todennäköisesti kerkitte läpäistä myös molemmat. Se on aika iso ero siihen, että te voitte ampua sen kerran. Ja sitten ette välttämättäkään läpäise. Niin kuin mulle on käynyt ja mä tuun näyttämään vähän niitä ongelmia. Ongelmia tällä. No mä nyt huomautan tässä vaiheessa, että mulla ei ole mitään semmoista varsinaisesti huikeeta matseja tällä. Mutta ihan siis semmoista, että mitenkä tää vaunu toimii, mitenkä tällä kannattaa pelata. Koska tää on varsinkin nytten, minkälaisia muutoksia karttoihin on tullut, minkälaisia kenttiä tulee ja mihinkä suuntaan on tää peli ylipäätään mennyt, niin Tank Destroyerit, millä on vähän panssaria, ei ollenkaan Gun Depressionia, ja on hitaita, niin ne on, tankristurit, jotka pohjautuu pelkästään siihen naamioarvoon, ne on yhä heikommassa asemassa, kun katsoo tätä peliä, koska yhä enemmän tulee semmoisia suljettuja kaupunkikenttiä, missä ei voi käyttää hyödyksi naamioarvoa, koska välimatkat on yleensä 300 metriä tai alle, riippuu vähän kentästä ja kohdasta. Eli teet joka tapauksessa nähdään, niin se on vähän niin kuin ongelmallista, mutta... Näin. Ja sitten huomio, kun mä sanoin, että jos olette valmiita käyttämään ontelokranaattia, niin antaa paukkuun vaan.
tällä tykillä. Varmasti saatte, no, silloin varmasti saatte aikaiseksi jotakin. Huomautus, että se on 6 tonnia kappale. 6 tonnia kappale. En helvetti ruppe käyttämään niin paljon kuin nyt. Nyttenkin varsinkin ilman premiumia on jo vaikea tehdä voittoa edes pelkästään normikuteja käyttämällä. Sirpaleetkin on noin saakelin kalliita. Ei tuu kesää, ei tuu kesää. En lähde siihen hommaan. Mä meen tällä. Koska tällä ei tarvi käyttää premiumeita. Ja tän ammukset on halvempi. Vaikka suhteessa tietenkin, jos niinku puhutaan hintasuhde siihen paljon kuin vahinkoa tekin, totta kai 150 millinen olisi siinä mielessä halvempi. Mutta tää on paljon varmempi, tää on paljon luotettavampi. Ja no, ja tällä pystyy pelaamaan enemmän tämän vaunun vahvuuksiin, eli siihen, että te pysytte kaukana ja annatte palaa. Koska 150 millisellä tykillä teidän on vaikea osua, jos te olette kaukana. Mutta mennäänpä tässä vaiheessa sinne tankinspektoriin. Katsotaan, miltä näyttää tämän muut statsit ja verrataan tätä joihinkin vaunuihin siellä. Ja nyt kun ollaan tankinspektorissa, niin No ensinnäkin katsotaanpa tästä nyt vaikka gun depression, niin kuin huomaatte. Yllättävän hyvähän tuo on, mutta ei se hyvä ole sittenkään. Ja tää on, no sen nyt ymmärtää, tää on matala vaunu, tää on tosi matala vaunu. Ei tällä ole paljon mahdollisuutta katella alaspäin siinä mielessä. Ja no, entäs se panssarointi? 20, 10 ja 8. Joo, no siinä on 20. Hyvin, hyvin kallistettuna on kyllä. Tuo olisi oikein hyvä, tai tuo olisi niin kuin hyvin kallistettu ja ihan siedettävä panssarointi, jos tämä olisi tier 1. Niin kuin jos katsotaan vaikka tästä, niin kuin, ui, tuosta meni pikkusen liikaa. Vaikka katsotaan 25 millisellä tykillä, niin ei se sittenkään olisi hirveän hyvä panssari itse asiassa, jos nyt näin tarkkoja ollaan, mutta anyway. Noin. Siis tää on ihan yhtä tyhjän kanssa. Tuossa on, siis tässä ei panssarointia ollenkaan tuossa. Siis tämä, tässä ei ole panssarointia. Tuo luukku, sitä ei ole olemassa hitboxina. Tuo luukku ei ole hitboxi. Se menee sen läpi suoraan. Ja bang, siellä päästään sen vaunun sisälle. Joka on tietenkin aika helvetin hienoa. Tää gun shield, tää tykin kilpi tässä, se on semmonen 20 milliä hieno homma. Tuossa on semmos peräti 0 milliä. Elikkä niinku huomaatte, eihän siinä oo mitään. Tää koko aseen, tämä möykky on 0 milliä. 5 milliä. Tossa on se 8 milliä, elikkä sillä ei mitään virkaa. 10 milliä sivulla, joo, kyllä. Siis ampukaa kohti. Ja vielä paremmin, ampukaa sirpaleita. Sirpaleita tätä kohti te teette kaikenlaista vahinkoa. Tapaatte miehistöä, vaurioitatte muitakin osia sisällä, mitä sattuu vaan löytymään. Teette hirvetä vahinkoa tälle vaunulle. Ja näin. Mutta katsotaan muutama perustatsi. Verrataan tosiaan nyt Jagdpanther 2. Toiseen tierkasi saksalaiseen Tank Destroyeriin. Huomioon, että nämä käyttää käytännössä samaa tykkiä. Mutta verrataan nytten. Eli läpäisy ja damage totta kai samat, koska sama tykki. DPM, niin kuin todettiin, Borsikilla karvan verran parempi. Ei mitenkään merkittävästi, mutta se on parempi. Eli toisin sanoen, jos te kohtatte Borsikilla Jagdpanther 2 ja te ammutte tasan yhtä aikaa, niin te tapaatte Jagdpanther 2 nopeammin. Paitsi sitten, jos Jagdpanther lataa sirpaleen toisena, niin silloin se kyllä niittaa teidät. Niin, eli Borsikilla on parempi tulinopeus. Tykin statsit on kaikki muuten samat, paitsi tulinopeuteen liittyen. Tähtäaikatarkkuus on samat, mutta sitten tietenkin no, tässä niin kuin laukausten jälkeen
kun torni kääntyy ja näin päin pois, niin kaikissa huoneenpaisi silloin, kun vaunu liikkuu täyttä vauhtia, johtuu siitä, että Jack Panther 2 on nopeampi. Joten, mutta siis niin. Me teki tää mitä tahansa, paitsi silloin, kun liikkuu täyttä vauhtia, niin levahtaa enemmän tähtäysrinki tällä. Gun Elevation 15 astetta yhtä huono kuin Jack Pantherilla. Huomio, siis yhtä huono nimenomaan. 15 astetta ei ole mikään hirveän hyvä. Gun Depression itäisessä on parempi Borsikilla kuin Jack Panther 2. Jack Panther 2 6,5. Borsikilla 5. Mutta se etu Borsikilla on, että tällä on kääntyvä torni. Ja no, paino- ja voimaisuus on huomattavasti heikompi. Moottorinkin on heikompi. Tää on hitaampi paitsi taaksepäin ajaessa. Runko on tasan yhtä nopea näköjäänsä kääntymään. Jostakin syystä paitsi Jack Panther 2 kyllä kääntyy nopeammin. Kahdesta syystä. Ensimmäinen on Jack Panther 2 on paljon parempi paino- ja voimaisuus. Ja toisekseen maastoliikkuvuus on Jack Panther 2 pikkusen parempi. Joten lähdetään siitä liikkeelle. Ja Borsikilla on moottori todella heiveröinen. Borsikin moottori on näköisesti tosi helppo osua niin kauan kuin vaan osuu siihen. Ja Amrakkikin on vähän heikompi. Mutta niin kuin mä totesin, tämän naamioarvo on aivan huikea. Tämän stokkinaamioarvo ilman, että miehistölle laittaa mitään, ilman, että on mitään naamioverkkoja, naamioverityksiä, niin 22,56%, eli se on automaattisesti silloin, kun tämä on paikallaan, niin 22,56% lähtee toisen näkökentästä poikkeen Borsikia vastaan. Ja Panther 2 on 10,3. Jotta niin. Mutta sitten mä teen toisen vertailukohden. Nimittäin ISU 152 vertaan silloin, kun tämä käyttää 150 millistä tykkiä, koska aika moni vertaa näitä tykkiä keskenään. Ja siitä voidaan todeta, että ISU 152 on parempi tykki. Ihan näin niin kuin suorilta, koska ensinnäkin läpäisy on tässä Borsikilla todella surkea. ISUlla on valtava 286 milliä, tällä vaan 215. Damage sama, mutta ISU 152 ampuu nopeammin. Kyllä, ISUlla on 2666 dpm, joka on 320 parempi kuin mitä Borsikilla. Eli tulinopeus siis parempi, niin automaattisesti parempi dpm, koska on sama damage, ja tässä teoreettinen dpm on myös parempi, koska siellä pääsee todennäköisemmin. Tosin Borsik voittaa siinä, että Borsik on tarkempi hyvin vähän 0,01, koska Borsikilla on 0,4 ja ISUlla 0,41. Tähtäysaika tosin menee ihan niin kuin hands down Borsikille, 2,7 vastaan 3,4. 2,7 on silti aika huono vaan. ISUlla on myös parempi gun depressioni, 6,1 asteella. Parempi elevationi 3 asteella. Nytten edelleen ISUlla on, ISU on edelleen vaan nopeampi. Tässä Borsikko edelleen hitaampi, ennen tässä varmaan näin sanoa. Vaikka Borsikilla on nyt kevyempi tykki, eli paino ja voimaisuus parani justiinsa, mutta ei se auta. Borsikin etu on tosin se, että runko kääntyy paljon nopeammin. Yhdistettynä tornin kääntymiseen, niin tällä tosi nopeasti pystyy vaihtamaan kohteita, jos semmoinen tilanne tulee. ISU liikkuu nopeasti eteenpäin verrattuna Borsikkiin. Ja Borsikilla on parempi maastoliikkuvuus. Tämä onkin harvinaista, että saksalaisilla on parempi maastoliikkuvuus kuin venäläisillä. Ja näin. Ja, mutta naamioarvo on edelleen Borsikin vahvuus. Se menee edelleen Borsikille. Joten, tässähän näitä on käyty. Ja siis ainut vahvuus Borsikilla on siis tämän käytännössä naamioarvo. Mennään katsomaan, mitä se tarkoittaa käytännössä.
Ja otetaan heti ensimmäisenä pois vähän tätä 150 millistä tykkiä tästä, eli tämä on mun ensimmäinen matsi tällä 150 millisellä tykillä, ja mäpä näytän, mitä mä tarkoitan sillä, että tämä tykki ei oikein sovi tälle. Ensinnäkin siis huomio. Tarkkuus on aika heikko, tai siis heikko. 0,4 on heikko tarkkuus. 2,7 sekunnin tähtäysaika, mikä on ikävän pitkä. Ja hidas tulinopeus ja heikko läpäisy. Heikohko läpäisy. Mutta tosin kummallakin puolella vaan yksi tier 9, eli siinä mielessä, ja enkään erityisen raskaasti panssaroitu tier 9, joten periaatteessa mulla pitäisi olla erinomaista mahdollisuutta tehdä hyvää damagea. Mutta, no. Aha, sieltä ensimmäinen IS-kuton, no niin, tähätty, ja eihän se mennyt sinne päinkään oikein. Se viisti oikein sitä yli. Ja mä en tiedä, mitä tuo IS-kutonen oikein tekee. Rämmäs KV4-sen. Mitä helvettiä? Ei kukaan rämmää KV4-sta. Ei kukaan. Siis se on vaan sääntö. Ei KV4-sia rämmätä, eikä KV5-sia varmaankaan. KV4 on kyllä, what the fuck was that? Ei voinut laittaa muuta kuin 100% retardia vaan, mutta siis vau. Wow. Ja tässä nyt mä huomautan, että älkää keskittyykö tässä niinkään, että mitä matsissa käy. Mä keskittykää siihen, miten tää tykki toimii. Koska sitä mä tässä aion nyt teille vähän demonstroida. Koska mua ihan suoraan nyt tuonne järkytti. Niin kuin että hirveän kauan kestää, että saa tähtäysringin edes vähäsen supistumaan. Ja kun se ei supistu edes hirveän paljon loppujen lopuksi. Ei pysty, kun taloja on välissä. Okei, fine. IS-3, ei kun talo on välissä. Fuck. Se ei ole tykin vika. Se on sen vika, että Borsig ei pysty sijoittumaan loppujen lopuksi hirveän hyvin tämmöisessä kentissä. Ei, se on talon takana. Nope. Parempi unohtaa se. IS-8. Tuleeko? No ei, kun siinä on vielä talon seinä jäljellä. Voi paska. Edelleenkään ei tykin vika. Tykistä ei johdu nuoja. Jaa, ei pysty. Tietenkään sieltä olisi tulossa KV5 mahdollisesti. Ja KV4kin olisi mahdollisesti tulossa. Ja T32. Just joo. Ja, pystyn... No en, koska talo on ees. IS-3. No, mutta odotetaan. No niin, tulee ja boom ja... Siis totta puhuen, mä oletin, että tuo olisi läpäissy. Mutta se näytti vähän siltä, että se olisi osunut kuitenkin sen alapeltiin. Se näytti siltä, että se olisi kimmonut alaspäin siitä. Ja siitä se ei tule ikinä kyllä kimpoa. Nyt! Näette. Tuo näyttää just siltä, että niinku... Aivan varma osuma. Aivan varma osuma. Varmasti osuu ja varmasti läpäisee. Ja eihän se tietenkään läpässy. Se oli vielä käännetty oikein sillä, että se olisi mahdollisimman helppo mulle läpästä. Niin ei. Siis niinku... Siis come on. Ei tää vaan niinku... Tää ei toimi tällä lailla. Ei tää saa toimia. Tuo oli vaan hätäse ammuttu, jos vaikka osuisi, mutta ei. Tällä ei vaan kannata ottaa noita niin sanottua chanssilaukauksia, kun... Täällä on niin hidas tulinopeus. Elikkä, mitä mä nyt on osunut? Kahdesti osunut viholliseen. Ja kahdesti on kimmonnut. Joo, okei. Okay. Joo, en jää tohon. Ei oo mitään järkeä. Ja... Tota noin. Mulla alkaa pikkuhiljaa tässä mennä hermo mennä, koska... Siis ne oli niinku kaksi kimpomista, mitkä oli niinku ihan älyttömän tuntuisia mun mielestä, niinku ei niitä olisi pitänyt kimmota. Oi, kattokaa, no niin, siellä menee IS-3.
enää äkkiä siihen kohtaan, missä niin tota... Ei ole tähtäys aika on niin pitkä ja... Mitä voin sanoa tässä vaiheessa? IS-3 sivupanssari kimposin. Että se niinku... siis tää veti ihan siis sanattomaksi. Tai no ei ihan sanattomaksi. Ne sanat mitä multa tuli tämän matsin aikana, niin ne ei oo ihan soveliasta kaiken ikäisille kuule, mutta sit niinku... Herra jumala tätä RNGtä. Tai en tiedä edes, onko se ollut edes RNGtä varten pelkästään. Vai onko se vaan sitä, että tää tykki vaan ei niinku käyttäydy niinku en pitäis. No niin, kattokaa, noi. IS-3. No sen sentään sai. Mut sillä kyllä vaan 344 HP. Että niinku, se oli ensimmäinen, minkä mä sain. Ja mä oon ampunut 6 laukausta. Ensimmäinen läpäisevä osuma. Vaikka sieltä neljästi osunut, josta siis yksi on läpäissyt. Okei, tästä tulee kallista. Okei, T3. Joo, tota, en mene. Tiger 2 takana. Ja, no, Tiger 2 tähtää... eikä mitään. Juuri sinne kaikkien kaltevimpaan mahdolliseen kohtaan. Tuota ei yhdessä ontelokranaatti läpäs. Sen verran voin kyllä sanoa, että ei siinä niinku sen puoleen niinku voi kauheasti puhua, mutta niinku Jeesus. Tuossakin oikeastaan, jos ei tähtäysaika olisi ollut noin pitkä, niin olisi ollut mahdollisuus ampua aikaisemmin ja olisi ollut mahdollisuus osuakin. Koska alapelti kuitenkin rehotti niin syvästi mua kohti. No niin, ja nyt sieltä tullut T32. Ja sieltä tulee alapelti ja 693. Elikkä ei edes keskiarvorollia. Oh shit. Ja nyt mä lataan runtelokranaattia tässä, mutta mä ihmettelin minkä takia tuo T32 ei työntänyt päälle, kun... No, mä tein noin paljon damakea, hän on hirveen hyvä latausaika olla. Se olisi kerinyt ihan helposti mua ampumaan. Ja... Tota... Mä oon tässä vähän niinku ikävässä tilanteessa, kun nyt okei, okay, oh fuck, KV-vitonen, en mä voi mennä, KV-vitos on niin hyvä tulinopeus, että mä en maa sille kyllä mitään. Elikkä, se pitäisi ottaa, että tuo ampuu, mutta ei jos se tulla, no nyt se ampu, no, superpersin kerkisin saada. Ton sai KV-vitonen, mutta... Noin, ja oikeastaan... No... Siinäpä se olikin. Ja... Niin, tosta näette vähän, että toi tykki, no ei varsinkaan pitkältä matkalta, ei käyttäydy niin kuin tälle vaunulle kuuluisi käyttäytyä. Se on aivan mahdoton tarkkuus, että voisi ruveta pitkältä matkalta sihtailemaan. Ei missään nimessä, ei missään nimessä. Ja lähitaistelu ei onnistu, koska tällä ei panssarointia ja täällä on niin hidas tulinopeus, että tän voi vaan rushata sen jälkeen. Tää ampuu kerran. Mutta ehkä tää oli vaan huono RNGtä. Mennään katsoa, miten toisessa matsissa kävi. No. Tos toinen näyte. Tai tää ei varsinaisesti oo edes todellakaan toinen matsi, minkä otin. Tällä vaan. Tää on enemmänkin siis... toinen kelvollinen tulos, minkä pystyy näyttämään, mistä pystyy vetämään jotenkin näköistä mielipidettä tästä tykistä. Koska just nyt sitä ei pysty tekemään. Mä en tiedä, mitä meidän Bulldog tosin tekee. Mä olisin vähän niin kuin toivonut, että joku olisi käynyt spottaamassa. Niin olisi ehkä ollut mahdollista saada ammuttua jotakin noista vihollisista, mutta ilmeisesti Bulldogilla oli toisia suunnitelmia.
Joten tämä sijainti on mulle turha. Ani toistaiseksi olisi. Tietenkin jos mulla olisi ollut kärsivällinen ja jatkanut tässä kykkimistä, niin joo, olisin voinut saada aikaiseksi ehkä jopa enemmän kuin mitä sitten loppujen lopuksi saan, mutta mä vaan pystyn kyllä toteamaan, että loppujen lopuksi oli parempi, että menin sinne minne menin ja tuo oli vähän tuuri. En meinaa tähän nyt kunnolla sitä ja kuitenkin osuin, mutta alle keskiarvo. Alle keskiarvo. Huom, 750 tekee keskimäärin. Se oli melkein, se oli vajaa 10% alle sitä keskiarvosta. No bulldog ei kyllä ole meille hirveän hyödyllinen ollut tähän mennessä. Sanotaan, että nyt on vähän myöhäistä mennä. Ja kyllä se nyt menee, mutta nyt se on todellakin liian myöhäistä, kun kaikki on jo asemissa siellä. Kaikki on suojassa. Ne on jo päässyt pois sieltä. Nyt se on ihan turha mennä sinne. Nyt meillä ei ole myöskään ketään, jotka pystyy, tai hirveän monta, jotka pystyisi ampumaan sinne. Jack Tiger, okei, nope. Ja mulle ei riitä nyt edes renderointirajat, jos mä olisin jäänyt tonne, niin nyt mä tietenkin pystyisin jo ampumaan. Toi Bulldog meni ihan liian myöhään tonne. Se on vaan fakta. Se meni ihan liian myöhään. Sen olisi pitänyt ajat sitten olla tuolla tekemässä tota hommaa. Ja sitten se tekee siitäkin näköjään nyt tommosen itsemurhareissun, mitä ei olisi siis pitänyt tehdä. Tässä mitään muuta. En renderointirajaa yritä kehenkään muuhun, niin ei se tee vitosta vaan sitten. 771. No vihoa viimein. Se oli niinku yli keskiarvo. Sitten siitä se taisi olla ensimmäinen kerta tälle tykille, kun mä tein sen ylisen luvatun, niin sanotusti. Ja sekin oli vähän kerinnyt syödä vähän niinku luottaa, että minkä takia mä edes käytän tätä tykkiä, mutta ajattelin lähinnä, että no tällä on kaksi niin sanottua tykkivaihtoehtoa, niin pitää nyt molemmat näyttää, että mitä neillä pystyy tekemään, mutta ei tällä pysty. Tällä ei paljon pysty. En viitsi ruveta ottaa tommosia arvuttelulaukauksia. Mutta totta kai silloin, kun niin kuin menee niin pitääkin niin sanotusti, niin totta kai silloin, niin kuin huomaatte, mä oon nyt kahdella laukauksella tehnyt sen 1471 vahinkoa. Mutta no, 375, no otetaan siitä 140 vahinkoa vielä siihen kruunaamaan. Ja te huomaatte, tai tuutte huomaan näissä myöhemmissä videoissa tai klipeissä varsinkin, että mä pelaan aika aggressiivisesti Porsekilla. Elikkä mä menen aika pitkälti semmoisella hyökkäyskannalla just, että mä menen aika pelottavankin lähelle ottaen huomioon sen, että mulla on 20 milliä panssaria paksuimmillaan. Mutta se on lähes pakollista. Varsinkin tällä tykillä. Ja siihen suuntaan, mihinkä nämä kentät on menossa myös, niin se on pakko tehdä. Ja siitä kattokas, Jack Tiger. No, ala pelti. Ei ole aikaa tehdä tämän loppuun, niin kolahtaa yläpelti, mikä oli taaksepäin käännettynä valmiiksi. Ensin vitonen osuu muhun kerran. Yritän päästä epätoivosti suojaan. Jack Tiger läsättää toisen kerran. Onneksi sillä ei ollut paras tykki. Se olisi voinut tehdä paha jälkeen ja onneksi ei ladannut sirpaletta. Ja nyt te näette kandepressioni rajat. Ei pysty. Todellakaan ei pysty. Okei, katsotaas. Se Jack Tiger tuossa lähellä on nyt se meidän ongelma niin sanotusti. Tässä nyt mä ysin, että okei, nyt mä pystyn ampuun, jos mä menen tänne alas. Mä pystyn ampuun tonne noin. Alright. KV3 vaarametal. Tässä Rheinmetall Borsikko vaarallisempi. Ei vittu, katos näkyvistä. Oh fuck, nyt kumpi katos näkyvistä. Nyt tarvis ne spotit.
nyt tarvitsisi ne spotit, joita ei näköjään ole tarjolla. Ei ole tarjolla. Ota Super Pershing olisi nyt menossa, että alkaisiko se kohta spottaamaan niitä. Joo. Nyt. Spottas, okei. Tähdätään. Loppuasti tähdätty ja mihin helvettiin se ammus lähti. Se lähti helvetisti yli. Okei, pitkä on matka, mutta epätarkka on tykkikin. Jos olisi ollut käytössä se toinen tykki, niin tuo olisi todennäköisesti osunut. No, ensinnäkin tähtäysrinki ei olisi ollut noin iso. Sillä ei olisi ollut mahdollista lentää noin korkealle sillä ammuksella. Nyt mä yritän vaan ite vähän spotata naamioverkoja kiikari avulla. Mutta no cigar. Ei näy ketään. Joten... anteeksi. Mun on parempi vaihtaa maisemia. Object 704 ja Tiger kykkimässä vielä beississä. Mietin tässä, että mitä helvettiä oikein niin pystyisin tekemään. Ja... No. Mä oon toivonut, että tuo Panther 2 ei nyt peruuta muuhun hirveän kovalla vauhdilla, koska ei ole panssarointia ja olen hyvin kevyt. Niin kyllä osuma tai damagea tulisi siitä ja E7-vitonen. No eestäpäin ei pienintäkään toivoa läpäästä, eli mä teen tässä semmoisen tein, mutta mä voin hän sirpaleen. Piippuin ei tässä, pakko myöntää, siihen tää tykki soveltuu, sirpaleen ampumiseen. Siis ontelokranaatin lisäksi. Sirpale sopii oikein hyvin, koska tää on 150 millinen. Mä yritin ampua sinne, missä E7-vitonen oli viimeksi, mutta se ei mennyt sinne päinkään se ammus. Ja pitkä latausaika. IS-kutonen kysyy, että on Rheinmetall-sirpaleita, maybe. Ja, kyllä. Niitähän minä. Mutta pitäisi nähdä vaan se. Ja jos mä vaan näen se E5, niin kyllä sirpale riittää, todellakin riittää viimeistelemään sen. Tuolla se on. Ei paljon näkyvissä. No okei, okay, Object 70 en saisi. No, mä pidän sirpaleen piipussa. Tää on kuitenkin 150 millinen tykki. 950 vahinkoa, mikäli läpäisy ainoastaan 85. Mutta tää kyllä tekee vahinkoa ihan kehen tahansa, mitä tää kohtaa. Käytännössä vähän niinku KV2 voisi sanoa. KV2 tykki periaatteessa, mutta parempi panssariammus läpäisy ja sitten on hyvä premium-ammus. Tai sanotaan semmonen borderline OP premium-ammus, koska 334 läpäisyä, se on aika jäätävän kova kyllä. Ja, no niin, Ferdinand. Okei, Morsik on nähty. Ei muuta kuin uutta sirpaletta kehii. Mutta sille Ferdinandilla oli vain 312 HP:tä. Se riitti oikein hyvin, että osuin sitä sivulta päin. Muistakaa sirpaletta, kun ammutte mitä ohuempaan kohtaan panssaria osutte, niin vaikka te ette läpäisikään, niin sen enemmän vahinkoa teette. No niin, uusi sirpale on piipussa. Nyt jos se borsikki tulisi näkyviin, niin se saisi kunnolla nyt leipää. Okei, KV3. No, nyt vähän harmittaa, että on sirpale, mutta nää. 361 vahinko. Kyllä sekin on ikävä tälli. Plus sitten mitä kaikkea krittiä mahdollisesti ottikaan tosta. Nyt lataan normikutia. Ja itse tää on muuten paras matsi, mitä on saanut. Tällä 150 millisellä tykillä. Eikä tää oo hirveen hyvä. Minun mielestä ollut hirveen hyvä. Okei.
No, objekti täräytti siihen. Okei, KV3 siellä. Boom, ei osunut. Tässä näette tämän tarkkuuden. Tämä tarkkuus on oikeasti vaan heikko. Tuo ei näytä ihan kohilla olevan tuo tähtäysrinkisysteemi. No, tää on replay. Vähän buginen taitaa olla. No, aika lailla keskiarvon rolli. Ei riitä tietenkään tappamaan, mutta kyllä sitä nyt keljuttaa. Okei, lataan panssariammuksen. Oh, toinen borsik. No niin. Nyt harmittaa taas, kun ei oo sirpalepiipussa. Okei, superpersin katsotaan. Ei, okei, lähti peruuttamaan. Elikkä äkkiä kohde takaisin borsikkiin. Ei riitä kandapestioon, pitää vaihtaa asemaa silleen, että riittää. Noin, nyt riittää. Siellä se menee. Näytti siltä, että aikois peruuttaa, mutta no, nyt se ainakin aikoo peruuttaa. 3666 vahinkoa. Okei, vähän enemmän, koska tuli se, muistakaa, oli se vietävän AMX. 13.5, minkä niittasin. Se oli vain semmoinen kokeilu, koska mä luulin, että mulla on sirpale piipussa, mutta eihän mulla mitään sirpaletta piipussa ollut. Ajattelin, että jos olisin saanut sillä pelkällä räjähyksellä, niin niitottua ton KV3, mutta eihän se nyt käy. Siellä se KV3 olisi. Katsotaan. Ei, okei, nyt mä näen, että se on niin kaukana sitä kiven reunasta, että ei kannata. Object 704 ja Tigeri lähti vihoja viimein tulemaan, joten otetaan kunnon sihti sinne kiven nurkkaukseen noin ja katsotaan, kun KV3 alkaa lähteä karkuun sieltä, niin mun ei tarvi edes osua. Ja mä saan sen. Ja siellä on toinen borsikki, mutta sen tarina päättyy lyhyen. 3 tappoa alle 4 000 damagea. Ja tää oli paras matsi, mitä mä oon tällä 150 mm tykillä saanut. Ei siis ollut huono matsi, mutta jotenkin vaan on niin pettymys tää tykki. Tää läpäisy on vaan huono. Tää vaan ei oo hyvä. Jos tällä olisi parempi läpäisy, tai jos tää lähtönopeus olisi edes, tai sitten ammus lentäisi suorempaan kohti vihollista, niin tämä voisi olla niin paljon parempi tykki jo pelkästään sillä. Mutta kun tämä lähtee niin roikkona, niin täällä on tosi vaikea osua esimerkiksi just liikkuvaan kohteeseen. Ja ylipäätään niin kuin näette KV3 kohdalla, sehän lähti ihan helvetisti yli menemään se ammus. Niin ei vaan ottaa 150 millin tykki, tämä vaan ei ole tehty borsikkia varten. Joten siirrytään katsomaan se tykki, mikä mun mielestä varsinkin, tai erityisesti mun mielestä ehdottomasti on tehty borsikkia varten. Ja no, nyt sitten ollaan menossa sillä tykillä, mikä niin kuin mun mielestä on se, mikä kuuluukin olla tavallaan. Elikkä 128 millin tykki. Ja tässä, jos muistatte, kun tein video Sturr Emilistä, niin aika pitkälti samantyyppinen tykki. Parempi läpäisy ja parempi tarkkuus. Vissiin parempi tulinopeuskin ihan. Ja parempi tähtäysaikakin itse asiassa, nyt kun näin muistelen vähän tarkemmin. Ja no, Hidden Village ei nyt ole todellakaan mikään se borsikin ihannekenttä. Mutta tää itse asiassa vähän niin kuin, nyt kun katsoo minkälaisia muutoksia näihin kenttiin on tullut ja minkälaisia kenttiä on ylipäätään tullut, niin tää mun mielestä on aika hyvä osoitus siitä, että mitenkä borsikilla joutuu pelaamaan välillä. Koska ne, jotka on perinteisiä borsikpelaajia niin sanotusti, niin
menee aika pitkälti sillä, että kykitään koko ajan mahdollisimman kaukana vihollisesta ja ammutaan, jos vaan suinkin mahdollista. Ja se olisi ihan oikea pelityyli, jos se vaan olisi mahdollista. No, esimerkiksi tässä tilanteessa mä näen sen jo, että se ei tule olemaan mulle mahdollista. Mun on pakko mennä lähemmäs. Okei, siellä on Nashorn. Boom! 4,49, alle keskiarvo. Mutta mä lataan sen verran nopeasti, niin pystyn kyllä täräyttämään kohta uudelleen. Mä ei, mitä se jää edes tekemään tohon? Sitä ammuttiin justiinsa kerran, ja no... Se leivää. Otetaan hengiltä. Elikkä nyt on tehty tonni vahinkoa. Itse aiheutettiin sille porsikille vissiin aika paljon spotting damagea, koska rikottiin tela. Ja no... Katsotaan, okei. Ei pysty selvää. Ei muuta kuin matka jatkuu eteenpäin. Ja mä tällä nykyään porsikilla joutuu pelaamaan aggressiivisesti. Koska... Siis... Kun ei ole enää mahdollisuuksia kykkiä siellä kaukana. No, ISS alapeltiin. Varma läpäisy. Ja tuli uudestaan siihen, no viimeistellään poikkeen. 1984 vahinkoa. No niin, M6 kuollut. Ei muuta kuin menoksua, mutta tässä tuleekin porsikin kandepression tielle. Ottakaa, ei pysty. Ja sitten kerkis karalle se Ferdinandi. Okei. Yritän päästä vielä... Saisko... Ammun ohi. Joten, no en mene IS-152 tyki eteen. En on niin tyhmä. Vaan lähden täältä kiertämään. Katsotaan ketä näkyy. Ei näy ketään, joten... Matka jatkuu. Alamäkeen päästään melkein 40. Ei pysty ampumaan T2-sysiä. Okei, matka jatkuu. Heti kiihtyy. Ja kiihtyminen ei ole mitenkään erittäin nopeeta. Mutta meillä on siellä vielä 3601 ja 5916. Josta pystyn vielä damagea pikkusen napsasemmaan tuosta, otetaan tähän tähän moottoriin. Ei tullut ikävä kyllä tulipalloa. Mutta... Hyvää damagea sain tehtyä siihen ja... Silloin olisi ollut enemmän HP:ta, ei mahan mitään. Kerkis kuolla. Mutta sitten AMX-CDC on siellä ja T29 ja Type59. Tuolla ISU-152, en lähde ainakaan sen kimppuun. Mä lähden tonne... tänne kylään, niin sanotusti. Ja... katsotaan... mitä pystyy. Okei, T29 olisi mulle one-shotti. Elikkä se olisi mulle niinku varma tappo. Tässä mä tein virheen, mun olisi kannattanut mennä vasemmalle, mutta mä en tiennyt missä on se Type 59. Niin mä menin ja en kerinnyt, joten... Nyt mun on ehdottomasti mentävä ja äkkiä ennen kuin toiset kerkii, koska haluan saada lisää damagea tottakai. Damagesta se raha ja XP tulee. Ja nyt mä meinasin olla niin ovella, että mä ootan, että se tulee. Nyt mut on nähty, no nyt se ei ainakaan tuu, niin oh fuck, ja toiset on jo nuin lähellä. Niin nyt, no siinä se, ei. Ja kerkiin, no en kerki. Kerkäsin kyllä tuhlaamaan siihen sen ammuksen, mutta... Niin sitten on näistä P59 ja Indian Panzer kerkii siihen. No. Siinä oli vähän, minkä takia tämä tykki toimii lähitilanteessa paremmin kuin se toinen tykki. Tää, ensinnäkin tämä osuu varmemmin. Tämä ei todennäköisesti kimpoo. Ja... tällä kerkii ampumaan useampaan otteeseen. Ja no, se on mun mielestä aika hyvä syyt jo pitää tää tykkiä mieluummin. Tää on vaan niin paljon luotettaampi ja tällä pystyy
tavallaan pelaamaan aggressiivista, vaikka se älyttömän vaarallista onkin, koska tällä on heikko panssari. Mutta katsotaanpa vielä yksi matsi. No niin, ja nyt sitten tämä viimeinen replay. Mitähän tässä nyt niinku sanois? No, tääkin on edelleen sitä, kun mä lähden pelaamaan tavallista hyökkäävämmin kuin mitä Borsikilla yleensä näkee pelattavan. Pelkästään sen takia, koska jos haluat tehdä damagea, niin sun on käytännössä tehtävä, niin... Näin se nykyään menee, koska ei tässä Erlenbergissäkään loppujen lopuksi ole hirveän montaa paikkaa, missä pystyisit hyödyntämään hyvää näkökenttää, hyvää naamioarvoa ja hyvää tarkkuutta, eli toisin sanoen pitkän matkan taistelua. Varsinkin kun tämä botin systeemi ei muutenkaan sitä tue. Ja mistä se johtuu? No se johtuu siitä, että näkökenttä on rajattu käytännössä 445 metriä. No sehän tarkoittaa nimenomaan sitten sitä, että te ette voi spotata mitään sen kauempaa. Toinen ongelma on renderointiraja, mikä on lyhimmillään 500 metriä, ja se on perkele neliön muotoinen. Tänne on matkaa meillä about 700 metriä, tänne kulmaan sitten niin kuin täältä. Jos tää olisi rinki ja olisi vaikka se 700 metriä, se tukisi paljon paremmin sitä pitkän matkan toimintaa, mutta sen ei hirveä, tää ei tee mahdolliseksi sitä. Tämmössä kentässä, missä mennään niin sanotusti suoria linjoja pitkin, niin kuin esimerkiksi F-linjaa tai vaikka ysilinjaa pitkin, niin se on, sulla on 500 metriä on se matka, miltä sä pystyt toimimaan käytännössä. Ja se ei niin... Siis... Jotenkin se on niin iso rajoitus tässä pelissä. Mutta siinä vaiheessa, kun niin tähän tulee toi multicore-supportti, eli pystyy tukemaan, on useampi kuin yksi core käytössä niin sanotusti, niin en ole itse asiassa varma, että niin kun, no, se käytännössä se rajoittaa vähän tehoja. Mutta se niin kun, no odotan sitä päivää, että niin kun, tulee pikkusen parempi niin kun, systeemi tähänkin, että niin pystyis ampumaan niin kun, oikeasti pitkältä matkalta. Ja mun mielestä se ei se kämppi mistä loppujen lopuksi korosta, koska tarkkuus on edelleen on tykissä olemassa. Mä oon ne, joilla tarkastikin pystyis tekemään semmoista. Tuo oli kyllä matala rulli. 368. 490 on keskimääräinen. Tuo karkasi liian ylös, todennäköisesti osui torniin. 130 alle keskimarvon. No ei se olisi tappanut sitä, mutta oli tuo nyt aika riipaseva. Ja Super Pershing trollaa jälleen. Jes, kolmonen todennäköisesti kerkii kuolla. Jep, no niin. AMX-50-100 kerkis piiloon. Jackson ei ole näkyvissä. Tiimi alkaa puskea pikkuhiljaa eteenpäin. Vasta 864 vahinkoa. Sitä olisi enemmän. Sitä olisi yli 9. Sitä olisi melkein tonni joka sasi, jos olisi tullut edes niin kuin keskiarvorolli. Tai ei, kun tuli ihan reilusti alle. No, ei maahan mitään. Sitä on turha jäädä märehtimään. Mun on aika mennä hakemaan sitä damagea, koska se damage ei nyt tällä kertaa vaan tule mun luokse. Tässä sitten kertaakaan tämän uusimman päivityksen jälkeen, ehkä 9.6 jälkeen, niin ei oo tullut. Damage ei oo kävellyt siihen eteen. Sitä on pitänyt mennä hakemaan, jos sitä on halunnut ollenkaan. Ei pysty nyppylä takana selvää. Se voi tietenkin olla, että mä oon vaan itteni sijoittanut huonosti. Mutta kun ei nää kentät oo... Näissä kentissä ei oo hirveästi semmosia niin sanottuja kämppimismahdollisuuksia. Mutta kun se vaan ikävä kyllä on, kuuluu tän vaan pelityyliin. Semmonen kämppiminen. Mutta joskus sitä vaan on otettava tämmönen vähän
niin kuin aggressiivisempi vaihe käyttöön. Ja mä luulen, että kovin moni teistäkään ei ole nähnyt, että Borsikin tekee näin. AMX 100 lataa. No, se on mun onni. Sieltä tullaan toinen, eli lähdetäänpä liikkeelle. Okei, tuo lähtee karkuun. Viimeistellään tuo. Ja se toinen karkas sinne, mutta siellä vastassa on siellä porukkaa kyllä. Eikä karkuun ei pääse. Tonni 600 vahinkoa, ja sitä piti hakea nimenomaan. Hakemalla hakee. Siinä on AMX 50-100. Entäs missä on SPG? Okei, T29 on spotattu vasemmalla, huomaan itekin sen kohta. Okei, 50-100 kuoli. Oho, tuolla T29, kappas vain. Siellähän sitä ois. No, hävis näkyvistä. Bulldog, ole hyvä spottaa se. Siellä se poika. Boom, ja kyllä, se oli osuma. Nostettiin tämäkin 2 000 SPG ihan vieressä. En todennäköisesti kerki edes ladata, niin olisi näköisesti kerinnyt, mutta... Enemmän damakin olisi ollut saatavilla T29:stä. Sitä paitsi SPGtä kohti oli menossa niin paljon porukkaa, että se olisi ollut ihan... Vähän niinku... Ei sinne oo... Se ei olisi hyödyttänyt varsinaisesti, sen kuolisi joka tapauksessa. T29 olisi ollut mahdollista pelastaa sen tämän bullokin. No, en onnistunut siinäkään. Koska en osunut. Mutta... Ja nyt mä näin kartassa, että T-Kaksin prototyyppi on viimeksi potattu hyvin ikävässä paikkaa. Tilanne kuitenkin 11.8, eli vielä ihan oikein hyvä chance, ja okei, siellä on prototyyppi. Ja se on hyvin ikävässä paikkaa. Osuin Gunmanttiin. Se on vähän niinku semmonen paikka, että siihen on oikeastaan turha ampua prototyyppiä, ellei sitten ota jotakin hirveitä premium-ammuksia käyttöön. Ja nyt vasta tajus, että vihollisella on Bert. Ja Bert on vähän niinku semmonen mortal enemy. Mulla nyt niinku... Mulla on sirpalla lattana, mutta eihän se pysy edes niinku hollilla niin pitkään, että kerkis tehdä jotakin. Toisella puolella tosin toinen sivusta romahtaa. IS-kutonen rushaa ton, tai rushaa yksin. Niittaa ton SU-152. Ja no... Yhtäkkiä tilanne ei olekaan niin hehkeä kuin äsken oli. 2011. IS-kuton T-Kaksin prototyyppi ja Bert. Vastaan Super Pershing, Rheinmetall Borsig, GW Panther ja AMX 13. F3 muistaakseni, olikohan se. Mikä sen nimi oli? Kyllä, F3. No, mun on, siis on ihan turha mennä ton joen yli. Tosta kohtaa. T-Kaksin prototyyppi on niin vahvassa asemassa, että premium-ammuksetkaan ei takaisi varmaa läpäisyä. Joten mä menen mieluummin pulstan beissiä IS-kutoselta. Koska jos mä saan IS-kutosen hengiltä, niin se avaa mulle sen toisen sivustan. Ja mä voin hyödyntää sitä ja hyökätä sitä kautta. Okei, IS-kuton niittäs just tänne meidän GV-pantteri. Se tarkoittaa, että se on aika lähellä sitten jo siellä. Koska IS-kutosella ei ole mikään hyvä näkökenttä. Mutta... Pihaviimen tuo Super Persinkin alkaa ymmärtää, että okei, ehkä se on järkevin ratkaisu mennä. Borsigin seurassa. Turha sitä on erilleenkään mennä. Ja se tiedetään, että IS-kutone on yksin, koska T-Kaksin prototyyppi on niin hidas, että sille ei mitään mahdollisuutta keritä tänne. Niin sitä suuremmalla syyllä se IS-kutonen pitäisi koittaa saada nyt hengiltä. Ja mä yritän spotata sitä, koska mä en tiedä missä asti se on menossa. Sen mä tiedän, että käppiringin läpi se ei ole kulkenut, koska ei ole käynyt päällä se käppäissysteemi. Mutta missä vietävässä se on?
Se IS-6. Mä luulen vieläkin, että onko se tullut edes vielä joen yli? Kyllähän se pitäisi olla tässä vaiheessa. Ei se nyt niin hidas vaan ole se IS-6. Okei, Bert olisi pelattu siellä. No, siellä on Super Pershing ja AMX-13 F3, niin wow, nyt löytyy IS-6 muuten. Se osuu muhun, mutta mä tein kyllä aika paljon enemmän vahinkoa siihen. Plus, että IS-6 torni on aika heikko. 150 milliä vaan eestäpäin, niin kyllä mun on helppo se läpäistä, jos vaan oikein osun. Ja mähän osuin. Nyt mä tiedän, että mä niittään sen yhdestä, ja se ei pysty mua niittämään yhdestä muuten kuin ammorakkäämällä. Ja nyt on Bert niitattu. Minäpä aion olla ovelampi. Mä en jää odottamaan, että IS-6 kurkkaa seuraavan kerran. Vaan ilmeisesti veikkaan, että IS-6 vähän yllätty, että Borsikki rupesi pelaamaan nui hyökkäävästi. Koska se kattoo ihan väärään suuntaan. Ja mä niittaan sen siihen paikkaan. Elikkä nyt on 3 000 vedetty damage. Sitten enää T2 prototyyppi kelataan pikkusen eteenpäin. On muutenkin pitkä video tulossa. Ja Borsik ei mikään maailman nopein masina oo. Siellä on prototyyppi. Kohta alkaa siis olla mahdollisuuksia jo ampuakin sitä. Okei. Ei vielä. Odotellaan hetki. Joka tapauksessa tiedetään, että voittohan tässä on niinku varma. Okei, no niin. Ja se olisi mulle one-shotti. Mutta se heitti sen alas ja nyt onkin semmonen tilanne, että minä oon sille varma vansotti. Ja mä tein tässä virheen. Voi helkkari. Mä en ajanut tarpeeksi paljon eteen, että olisin nähnyt sen rungon. Onneksi se missas mut. Ja nyt mä ajoin tarpeeksi, että nyt jos se kurkkaa, niin mä näen sen rungon. Mutta Super Pershing tuli ja perhana mokoma lähti peruuttamaan. Niin, ja nyt se on taas sitä olisi taas haettava vähän se. Koska se prototyyppi on kuitenkin sen verran kova pala, että Super Pershing ei läpäise ilman premiumia. Ja näyttää siltä, että Super Pershing ei halukas käyttämään premiumia. Mutta nyt mä yritän katsoa, että mihinkä suuntaan sillä on keula. No, se on vähän niinku 50-50. Sillä ei ole väliä kumpaa kautta tätä taloa mä kierrän. Niin mä tulen tähän. Okei. Okay. No. Ja nyt se prototyyppi tekee virheen. Se meinaa sidescrapea. Silloin on niin heikko sivupanssari, että sen ei kannata sitä tehdä. Ei ainakaan tommosessa kulmassa. Ja näin. Siitä mulle jäi 3137 vahinkoa. Ja oikeastaan tää oli aika pitkälti osoitus siitä, että mitenkä mä oon joutunut Borsikilla pelaamaan. Että mä oon saanut yhtään damagea aikaiseksi. Mä oon joutunut hakemaan sitä. Koska se ei kävele luokse. Tässä ei enää, tässä pelissä on hyvin vähän kenttiä, missä on mahdollista jäädä odottamaan, että se damage tulee luokse. Joten esimerkiksi niin kaupunkikentät ei sovi tälle ollenkaan. Kentät, missä ei ole aukeata juuri ollenkaan, ei sovellu myöskään tälle. Niin se on pakko mennä silloin lähelle. Siinä vaan ei auta. Siinä vaan ei auta mikään. Ja muutenhan tämä olisi ihan hyvä. Muutenhan Borsikko olisi todella vahva masina. Mutta siihen suuntaan, mihinkä nämä kentät on nyt menossa, niin se ei ole mahdollista. Tällä ei ole mahdollista pelata niin sanotusti vahvuuksiin, vaan tällä joutuu ottaan todella isoja riskiä, jos haluaa saada
jonkinnäköisiä tuloksia aikaiseksi. Totta kai on poikkeuksiakin. Mutta mulle ei ole sattunut ollenkaan semmosia nyt, että olisi vaan ollut mahdollista pysyä yhdessä paikkaa ja viholliset olisi ajanut yksi kerralla eteen. Ei ole vaan käynyt. Mutta, anyway. Tässä on kaikki tällä kertaa ja nähdään ensi kerralla.